Eli jonkin sortin mäkihyppypaikka, oisko? Joo. Tosin itse hyppyri on kadonnut kauan sitten. Alastulorinne. Niin, mutta tuolla on tuo sormi. Ai vittu viuppa! Täällä on kanssa joku pieni tämmönen rinteen ala kuin tossa. Tästä sitten lähetty vauhilla ja laskettu tuonne alas laaksoon. Ja tuomari Risto istunut sitten tuolla mökissä arvioimassa hyppytulosta. Me voisi yrittää tota männä tuonne. Kestäisköhän nuo rappuset ollenkaan? Tai sitten nämä tässä. Onpas vaarallista hommaa tämä taas. Tästä kyllä nämä palkit varmaan jonkun verran kestää kuitenkin. Kestääkö tää rupinen puu? Ei kannata sanoa noin. Ui vittu. Sisällä ollaan. Hirveesti lapioita ja suksia. Ihan kunnon tommosia mäkihyppysuksia. Leveitä. Noista sais murtomaahiihtosuksia noistakin. Yleensä kirpparilla maksaa murtomaahiihtosukset. Semmoset vanhat niin varmaan 60 ainakin. Mä yritän keskittyä. Älä keskity, se ei sovi sinulle. Älä pommita minun laitteitani äkkiä. Tästä varovasti alas. Ui ui ui, pommitusta tulee niskaan nyt äkkiä alas. Täällä on jotain sinisiä, punaisia, vihreitä putkia. Ja kun tästä avataan tämä hienosti läpivetoinen ovi, niin päästään tänne sisälle katsomaan ja huomataankin, että täällä näitä suksia vasta onkin. Ilkka Huovisen sukset on siinä. Kun on tämä vanha ajan hyvä armeijamallinen kiinnitys, sopii vaikka mihin saappaa se. Vanha kypärä, tommonen hyppykypärä, viikatteita. Sitten tätä sahaa ja ihan kunnon tuliterää hiihtokamaa. Täältä kyllä sais välineet urheilua varten. Mahtaisikohan tämä ovi aueta? Onhan se auki, totta kai se auki. Oho! Ja mitäs täältä löytyy? Täällähän on kuule kunnon Matti Nykäset. Täällä on hiihtopukuja. Semmosia ihonmyötäisiä sinisiä kunnon hiihtopukuja, vittiä. Vittiä! Aikamoinen löytö! Ui, lattia! Ei! Ovi meni kiinni! Onneksi ei mä lukkoa sen, että okei, lattia on täynnä kaikenlaista rojua. Joo, sieltä tulee lunta! Iirokin yrittää tulla tänne sisään. Kato Iiro! Yeah. Tämmösiä ihan lähes uuden uutukaisia sinisiä hyppyhaalareita. Tosi aika pieniä. Tommoset töppöjalat tässäkin. Mitäs tuossa kyltissä lukkoo? No, irti. Huom, vanhasta puukkopista on otettava puhallin pois päältä ennen kuin mäkeen valot. Mitä? Olisi kyllä ihan näköinen. Täällä on vaan hito hämärä, sitten otto se lamppu. Lamppu mukka. Tässä tuomarit kahtoneet silmä kovana ja sitten ukko hypännyt tuonne hankeen. Urpeks Iiro! Ready for everything. Vieläkö täällä sattaa lunta? Sieltä sitä lunta lenttä. Vittu. Valtaisesti nää paskat puut kestää mun paino. Vittu kun varmaan 3-2 metrin pudotus tästä alas, jos sattuu luiskahtamaan. Saakeli vittu. Siellä näitä erinäisiä urheilumainoksia tai yritysten mainoksia. Oho, siellähän on tuttu yritys seassa. Hyppätkö? Onko täällä lisseä näitä lippuja? No! Nyt vaan yritetään päästä pois tästä jollain keinolla. Pitäisköhän se alakautta olisi tietysti turvallisin. Ylhäällä on nimittäin. Tää hirmunen lumisota menossa. Irtullaan viikatteeksi. Nyt tulee Matti Nykänen, viimeinen hyppy, 90. Kulta tulee Suomeen! Mahtava suoritus, ylivoimainen voitto!